Pelikas TV:ssä uusi viikko ja uudet mielenkiintoiset vieraat. Andrei Hakulinen, tervetuloa. Kiitoksia. Otetaan nyt ihan alkuun semmoinen tilannepäivitys taas käsivamman osalta. Missä mennään juuri nyt ja milloin voisi se liigadebyytti olla edessä? Käsi on tällä hetkellä kipsi saatu pois. Nyt on 2 viikkoa kuntoutettu ja käyty jäällä. Yritetty vähän laukua ja muuta. Tällä viikolla ei ole vielä peliä. Toivottavasti ehkä ensi viikolla. Eli jotain vielä tuntuu pientä kipua? Joo, laukoista tuntuu. Tulee sen verran kova kipua, että ei pysty ihan sata antaa vielä. Mutta ehkä tässä ei ole ihan lähiviikkona. Ei tällä viikolla, ehkä... Ehkä ensi viikolla, toivotaan. Pistetään kädet ristiin. Joo, katsotaan, miten tilanne etenee. No. Kyllä niin kuin valtava huono tuuria sulla oli erittäin vahvojen treenipelien jälkeen. Tietysti kaikilla vähiten tuskin itselläsi odotukset olivat aika isot. Ja sitten tuommoinen epäonninen loukkaantuminen ja pitkä huili. Miten sä oot pitänyt mielen virkeänä? No kyllä tuossa vähän työtä ollut, että se on pysynyt virkeänä. Et pitkä huili, siinä oli synkkä lokakuukin. Oli aika pitkiä päiviä, että tulit tänne ja muut pelasi ja kävit yksin luistelemaan. Ja onneksi siinä oli kuitenkin, tai onneksi oli muita, ketkä oli loukkaantuneena, niin sai vähän seuraa tuonne salillekin ja muuta. Niin. Mutta nyt alkaa mieli kyllä kirkastua, kun peli päivä lähenee. Vähän niin kuin käsi kädessä säiden kanssa. Kyllä, vähän näin. No joo, en tiedä niistä, mutta harvasta debutantista Laadessa on yhtä paljon kohdistu etukäteen kuin sussa. Susta tietysti niin kuin valtava potentiaali se sulla on, mutta toisaalta myöskin tämä nimi Hakulinen, se varmaan omalta osaltaan myöskin tätä kohinaa on aiheuttanut, kun edesmennyt isäsi Markku sekä setäsi Yrjö aikana täällä 80-luvulla kaukaloita dominoivat. Minkälaisena sä oot itse tämän tilanteen kokenut? No, mä en sitä ota niin paljon mitään paineja siitä, että kohistaa, mutta on se kiva, että kohistaa ja tuntuu kivalta itsestä, että porukka odottaa, että pääsee pelaamaan. Onhan se tietty mullekin semmoinen spessu juttu, että pääsee täällä Lahdessa aloittaa sitten se liigauran, kun täällä on setä ja isä tehnyt hieno uraa. Miten muuten, sä olit vain vajaa vuoden ikäinen siinä vaiheessa, kun isäsi kuoli aikanaan, kun sä sitten myöhemmin hänen urastaan kuulit, niin vaikuttiko isäs jääkiekko-ura siihen, että itsekin sitten halusit jääkiekkoilijaksi? No silloin ihan pienenä niin ei oikein tiennyt edes, niin kuin osannut tajuta sitä, millaisen hieno uran on tehnyt, tai hän on tehnyt. Äiti vei silloin meidät pihajäljellä ja silloin se heti kipinä syttyisi jo jääkiekkoon. Ja totta kai äitillä on niitä leikekirjoja ja kausikirjoja ja katsonut ja nähnyt tilastoja, että on pelattu maajoukkueeseen joka puolella, niin totta kai se on antanut potkua itsellekin siihen, että tästä voi tulla hieno juttu. Oletko nähnyt tallenteita isäs peleistä tai osaatko millään tavalla arvioida teitä kahta pelimiehenä? Löytyykö sieltä yhtäläisyyksiä tai eroavaisuuksia? No yhtään peliä en ole nähnyt tai tallenteja en ole nähnyt, mutta moni on tullut sanomaan, että on ihan samanlainen pelityyli kuin isälle, vaikka en ole ikinä nähnyt, mutta jostain geeneistä tulee sitten. Tämäkin taitaa olla vähän huojuva pelityyli. Niin, Markku ja Yrjö kutsuttiin huojuviksi hakulisiksi. Joo, niin on kuullut. Pitkiä kavereita itselläskin raameja on, mutta myöskin sitä taitoa niin kuin näillä molemmilla herroilla. Ja se tietysti on hieno asia, että pääset liigadebyytissä vetämään sen isäsi pelinumeron 23 päälle ja tosiaan samassa kaupungissa pelaamaan kuin missä hän aikana pelasi. Mitä se sulle merkitsee? Kyllä se on iso juttu, että saa ihan saman numeron saa, kun tuli tänne. Et kyllähän se on hieno aloittaa liigauro isä vanhan numerolla ja siellä, missä hän on tehnyt se suurimman uras, eli Lahdessa. Lahjoja sulla on aina ollut, mutta sä olit tuossa muutama vuosi sitten jo lopettamassa uras. Mitä silloin oikein tapahtui? No se oli tutospelaaja silloin viimeisen A-kauden vielä. Ja sitten ei tullut sopimus sinne ja lähdin tuonne Naantali VGC Suomi-sarjaa pelaamaan. Ja olisin johdassa töissä ja jouluna tuli jo vähän semmoinen fiilis, että ei enää jaksa. Että on pitkiä pelimatkoja, töissä täytyy käydä ja sitten kuitenkin reenata vielä jonkinnäköisesti. Ja miettisin, että tämä on viimeinen kausi, että sitten mä lähden takaisin tuonne kakkossivari kavereitten kanssa pelailemaan. Tammikuussa Juhani Tamminen soitti ja kysyi, että kiinnostaako vielä kerran tulla. Ja mä sanoin, että totta kai kiinnostaa ja silti jäljellä ollaan vieläkin. Miten se Tammi sut yli puhutaan? Miten se lähestyi tuossa tilanteessa? Ajattelin, että kaivaa sut vielä sieltä esiin. No siinä kävi varmaan mulla pieni tuuri, että siellä oli silloin tutos Vainilla loukkaantus. Ne tarvii sentteri silloin, pelasin sentteri vielä silloin ja ei siinä paljon yli puhua. Että hetken miettisin ja soitin takaisin, että totta kai mä tuun. Silti edelleen ollaan ja toivottavasti jatkuu pitkään. Tami vuolaasti kehui sua viime keväänä, kun sun siirto Lahteen julkaistiin ja sanoi, että tässä on kaveri, josta pelikanssille on vielä valtavasti iloa. Pitkältä breikiltä tietysti on aina omat haasteensa hypätä sitten takaisin kaukaloon. Varsinkin tietysti nyt, kun pettymys oli tuohon hyvän treenikauden jälkeen niin kova, mutta toisaalta pelikanssin syksyhän on nyt ollut hankala ja tässä on ollut paljon loukkaantumisia ja joukkueen tilanne on aika paljon elänyt. Miten sä itse koet tämän tilanteen nyt sitten hypätä pitkältä breikiltä mukaan siinä vaiheessa, kun se aika koittaa? No totta kai, onhan se mulle henkilökohtaisesti vähän helpompi, että ei ollut voitosta voittoa olla menty. Et voi ehkä aukeatakin se paikka, saada hyvän näyttöpaikka heti siihen taas. Mutta totta kai sitä toivoisi, että joukkue menestyisi paremmin ja muuta. Mutta
Ja sitten se on vaikea 3 kuukauden pelitauon jälkeen hypätä askiin. Et en tiedä. En usko, että se ekas pelissä, tokas pelissä välttämättä vielä näkyy, kun sen verran intoa ja halui mennä koko ajan. Mutta sitten pikkuhiljaa se alkaa ehkä huomaamaan, että ei ole sitä rutiinia vielä. Maltillinen sisääntulo vaan sitten. Mutta sitten kun täyteen vauhtiin pääset, niin kerro vähän, että mitä lahtelaiset kiekon ystävät voi sulta odottaa tuon Lehtereen? No tästä on tuota lämsäävän painet, että jos ylivoimalla pääsee, niin ylivoima ainakin on miettinyt vähän kuvioita tuossa valmiiksi. Että et siellä on ainakin tapahtuu erilaisia juttuja. Totta kai tuo itse vähän hyökkäyspeli, vähän erilaisia variaatioita, vähän monipuolisuutta. Ja tykkää itse, en tykkää heittää paljon kiekkoa, mihinkä päätyy ja roiskit turhaan. Tykkää vielä pitää sitä sitten. Et ehkä tämmöisiä pidempiä hyökkäyksiä ja ehkä pari ehkä hienoa maalikin voidaan nähdä. Se oli silmiinpistävää jo tuossa treenikaudella, että sä uskalsit tehdä asioita, uskalsit pitää kiekkoa ja haastaa ja tällaisia. Onko toi itseluottamus sulla jotenkin niinku selkäytimessä? No se on tullut Tammisen Juhanilta se rajaton itseluottamus. Kyllä se on kunnossa, että tässä nyt vaan odotetaan, että päästään pelaamaan. Tamille terveisiä. Mielenkiinnolla odotellaan äijän liigadebyyttiä, Andre Hakulainen. Kiitoksia. Kiitoksia.